Terveyden he. Kuten huomasitte, niin paikalle tulee kaksi sankaria. Henkka ja Arttu. Vähän menee hiljaiseksi. Tää alkaa olla jännää. Mitä sanot, Henkka? No, ei oikein tiedä. Niin ylpeä tästä joukkueesta nyt on. Tosi hieno tilanne meidän pelin jäljellä, niin kiva lähteä eteenpäin. Tämänpäiväinen peli. Mitä Rite teille sanoi kopissa? Mitä ohjeita saitte tähän otteluun? Millä tavalla lähteä? No ihan samalla tavalla kuin aina lähdetään kotiotteluihin, että ottaa sitä hallintaa pelistä. Meidän eka puolen aika ei ollut niin hyvä kuin me haluttiin. Sitten tehtiin pari muutosta, miten me prässätään, niin kun mielestä toinen puolen aika oli ehdottomasti meidän, ja tänään oli taas niin paljon paikkoja, että me ansaittiin voittaa. Joo, ja alkuhan oli aivan mahtava. 20 sekuntia, Filip yksin läpi. Ja sitten siellä maalilla taisi olla pieni mörkö. Se on joskus ollut meidän kaveri Oskari Forsman. Mitä sanot virkaverien tempuista tänään? No huikea matsi, että tosiaan olisi voinut olla 4-5-0. Tuo varmaan just jotenkin se eka tilanne oli tärkeä. Että hehän otti heille kiinni, mutta onneksi saatiin. Meillä on niin paljon tulivoimaa, että joku sitten aina tekee. Ja yhden virheen Oskari sitten loppujen lopuksi teki. Ja se oli Moukun 1-0 maali. Siellä oli etukulma ihan täysin auki. No joo, toi on just tommonen peli, että saatat 4-5 huippu seiviin, niin sit saattaa tulla just sellainen, että sä et ole ihan valmis yhteen. Et sen takia se on hyvä, että me luotiin nytkin niin paljon paikkoja, niin sit, siinä on todennäköisyydet, että jossain tilanteessa vastustaja Veska, vaikka se on kuin kuuma, niin se ei saa sitä enää kiinni. Että sun oma peli tänään, kovin kauheasti huipputorjuntoja ei tarvinnut tehdä, mutta oli koko ajan osallisena, oli koko ajan mukana, koko ajan jalka toimi ja olit ikään kuin viimeisenä, kuinka se sanoisi, kenttäpelaajana välillä. Joo, no mulla on tietysti tuossa meidän systeemissä aika iso rooli peliavaamisessa, mikä se on viitetty mun vahvuuksiin. Ja tosiaan joukkojen puolustamisesta pitää olla kans ylpeä, että ei tullut varmaan kuin yksi torjunta tänään. Että tollaista se pitääkin olla ja se mahdollistaa meitä voitot. Kyllä. Ja sitten Arttu, sä joudut odottamaan penkillä jonkin aikaa ennen kuin pääsit tosi toimiin. Mitä se tuntuu, kun joutuu ekaksi aloittamaan kentän laidalta ja kutina on kova? Hermosuttaako? Ei, mä tiedän, kyllä se aina vähän vaikeeta tietenkin tulla tolleen viime minuutiksi kentään, mutta ei periaatteessa ihan samalla tavalla pitää ottaa kuin pelaisi alustastikin. Kun pääsit kentälle, oliko jotenkin erikoinen olo, mutta on kumminkin niin tärkeitä asioita pelissä. Kaikkihan on tärkeää, mutta nyt varsinkin niin on isot asiat pelissä. Joo, ja totta kai on kiva pelata, mutta siis niin kuin Henkkakin sanoi, niin ihan samalla tavalla niihin valmistelutaan ja lähdetään niihin peleihin kuin kaikki muihinkin. No joo, mutta sitten seuraava reissu tulee Tampereelle viikon kuluttua. Miten siihen valmistaudutaan samalla tavalla kuin muihinkin, mutta mitä se samalla tavalla pitää sisällään? No käydään läpi sitä Ilveksen pelaamista ja reenataan aika paljon sen mukaan, miten Ilves pelaa ja lähdetään sitä kautta hyökkäämään ja pelaamaan. Tällä hetkellä, en tiedä mikä on tilanne tällä hetkellä, mutta 25 minuuttia kun oli pelattu, Ilves Hankaali tilanteessa 0-1. Helsingissä, anteeksi, Vuopiossa KuPS HJK oli tilanteessa 0-0. Tähän näyttää aika hyvältä. 1-0. Asia selvä. Meidän vanha ystävämme Ats, selvä. Ats on muuten kiva kaveri. Mutta sitten viimeistään kun hän tulee tänne viimeisen kierroksen peliin, niin Ats ei olekaan enää niin kiva kaveri. Silleen. Miten paljon te mietitte sitä, että mestaruus saattaa irrota? No varmaan se kaikille käy mielessä, kun ottelu tulee vähemmän ja vähemmän, niin kyllä se siellä mielessä koko ajan on. Tampereella ensi viikon loppuna, niin tehdäänkö sama temppu kuin viimeksi? Ihan varmasti, että niin katsotaan se meidän viimeinen varmasti läpi ja sitten otetaan ne hyvät ja huonot asiat, parannetaan niitä ja varmasti ollaan vahvoisia. Jes, mä muuten otin pienen varaslähdön, nimittäin huomaatte varmaan, mikä väri tossa noin on. Se on kultainen nauha. Kultaa roikkuu meidän kaikkien kaulassa
viimeisen kierroksen jälkeen. Mä oon siitä ihan varma. Sen takia toi tuli tuohon etukäteen. Onko yleisöllä kysymyksiä näille kahdelle herrasmiehelle? No mä voisin kysyä, että mitä sä ajattelit siitä tilanteesta, kun maaliviivalta pelasti toi Markkula ilmeisesti sen pallon? No sitä mä just sanoin, että tässä pitää olla tosi ylpeä, että ei se oikein itse tule vastaan yrittää vaan peittää niin kuin pystyy ja sit tajus, että nyt ei osunut itteensä ja että se on menossa maaliin kohti, niin kyllä mä luulen, että se menee sisään, mutta oikeesti Markkula tuli. Mä muistan jossain Brönby-pelissä Arttu sit taas pokkas samalla tavalla ennen mua palloa, että kyllä puolustajat tekee niin hieno duuni, että se, että Markkula isot kiitokset tästä nollapelistä. Joo. Ja mitenkäs on, hyvät ystävät, isot kiitokset tästä nollapelistä, isot kiitokset näistä kolmesta tärkeästä pisteestä, isot kiitokset siitä, että ollaan tässä tilanteessa meille kahdelle herralle ja koko joukkueelle. Ja otetaan tällainen pieni huuto tässä näin, kun maalintekijöitä huudatetaan, niin huudatetaan nyt maalivahtiakin kerran. Hän on Henrik! Moi Sande! Henrik! Moi Sande! Henrik! Moi Sande! Ja kaverina Arttu! Hoskonen! Arttu! Hoskonen! Arttu! Hoskonen! Kiitoksia teille ja Suomen mestari tänä vuonna on FC! Ilves! Kiitos teille kaikille ja oikein hyvää tulevaa viikkoa. Kaikki porukalla Tampereelle. Kiitos teille. Kiitos jätkä. Hyvä mies. Hyvä pojat.